Terve, ja heipä hei, se on Sakkiplistillä taas, ja tervetuloa tänne Happy's Humble Burger Farmin pariin. Tosiaan uusi sarja mun kanavalla, ja jos te piditte sitä ensimmäisestä videosta, niin mä teen tästä myös sarjan. Eli tosiaan joo, ideana olisi saada uusi sarja tästä pelistä, ja tää on kauhupeli mun käsitäkseni, tää on kuin kauhupikaruokaravintolapeli, se on niinku mitä mä oon käsitellyt tästä pelistä. Mä tiedän, että me ollaan jossain niinku ilmeisesti simulaatiossa tai jotain tässä pelissä. Ja me ollaan tosiaan tuolla pikaruokaravintolassa töissä, eli niin kuin roskaruokaravintolassa voi sanoa niinkin. Ja tosiaan sitten tässä on jotain kauhuelementtejä tässä pelissä ja maskotit on vihaisia tai jotain. Pärjätään New Game, mulla ei mitään tulee vastaan. Mä oon joskus nyt vähän video tästä pelistä. Silloin kun tää tuli, tää peli tuli joskus viime vuoden jouluna, niin... What? Surki on 2, mä en tiedä. Onks tää se hetki, milloin annetaan meidät simulaatio? Our own skulls. Okei. Okay. Aika mielenkiintoista. Control chips. Eli siis mun päähän asennetaan joku control tikku. Okei. Tän takia mä vihaan kaikkia leikkauksia ja kaikkea. Mun pää asennetti joku saakinen tikku. Hallintatikku. The boss is always watching. Oh, nyt mä oon täällä. Apua, mikä mun sensivity on? Saanko mä asetukset täältä? Settings. Feel. Joo, täältä look sensivity. Ei, äkkiä tänne takaisin. Ei, nyt tää on ihan väärät värit täällä. Olisiko toi ihan hyvä? Katsotaan. Back. Continue. Joo, tää on jo paljon parempi sensivity. Eli tosiaan, tää on Happy's Humble Burger Farm, eli pikaruokaravintola peli, jossa mä teen ruokaa, kuka burger, me pitää kokata burgeri. Ensiksi pitää saada bottom, eli niin pohjapala. Toi on pohjapala. Mä voin zoomata vai, onko tää kyykkynappi? Tää on kyykkynappi. Okei, saanko mä ton niinku... Miten mä saan ton mutta itselleni? Aa, nyt mä tiiä. Okei, se on toi nappi tossa. Eli tosiaan mä saatiin pohjapala nytten. Mun inventorissa on 2 pohjapalaa, okei. Sitten Priestly Assembly Board, eli tähän. Joo, nyt siinä on toi. Mä voin heittää toi varmaan pois. Okei. Sitten jokaista juttua pitää laittaa. Okei, eikö nää salatit ihan sama asia? En tiiä. Otetaan sieltä yksi tommonen, yksi tollanen, yksi tollanen, yksi tollanen. Ja sitten, okei, mulla on inventori näköjään täynnä. Sitten tohon. Joo, näin kokkaat burgerin. Otetaan sitä vielä yksi tommonen. Noin, eikö sinä kaikki oikein? Sitten puuttuu toinen salaatti. Mä en tiedä, onko tääkin salaattia vai mitä tää on. Laitaan siihen. Noni. Mä toivon, että otan erilaista salaattia, mikä toi äsken oli. Koska jos tää on väärä, niin mä kusen tän niinku missionia. Sitten varmaan päällyspalo, onko se toi tossa. Joo, laitetaan se tohon. Oho. You need to cook a piece of the protein. No voi! Aivan taskulampukin näköjään. Saanko mä tämän burgeria nyt tosta pois? Next grab a burger patty, cook it and place it on the... Eli mun tota päällyspalaa ei kulunut vielä laittaa. Meidän pitää saada nyt tänne päällys. Tai tää niinku pihvi tai tää. Noni. Laitan se siihen. Hyvin heitetty. Nyt se on siellä jumissa. Mä ehkä kokkaan kuin toisen tosta. Noni. No nyt se kokkaantuu siinä. Eli mä laitan ton päällyspalan äsken liian aikasi. Mä en luken ohjeita loppuun asti. Mistä mä tiedän, koska tää on kokkaantunut kunnolla? Tää niinku ei tää näytä muuttuvaa millään lailla. Next grab burger by the cookie and place it on the burger. Mistä mä tiedän, koska tää on kokattu tää burgeri? Tää sit mulla on taskulampukin täällä. Tää on siistiä. Okei, mulla on HP ja energiamittarikin täällä. Okei. Mistä mä tiedän, koska tää on kokkaantunut? Tää noin. Aa, nyt se on varmaan kokkaantunut, kun se muuttuu tällaan. Sieltään se tohon burgerin päälle. Noin. Finish the burger by placing it on the top. No niin, nyt se pitää laittaa se päällyspala tohon. Noni. Easy. Aivan helppoa. Mitäs nytte? Mikä toi aina oli? Serving customers. All customers must be served food in back. Make sure to pay. Okei. Eli mun pitää laittaa tää tonne juttuun. Joo. Sitten kling. Kai.
Joo. Ota se. Happy is... MITÄ?! Going to job correctly, serving wrong orders or maybe poor rumble. Mit... Happy! HAPPY! Okei. Okay. Eli Happy on iloinen silloin, kun me tehdään oikein meidän kokkailut. Okei, okay. Go to work. Mulla on nyt varmaan meidän kotona. Okei, okay, se oli pelottavaa. Joo joo, mä ymmärrän tämän manuaali. Eli täällä on kaikki niinku spending statics. Tätä voi katsoa niinku asioita. Joo, miten kokataan asioita? En mä eikö lukee näitä kaikkia? Okei. Okay. Eli tosiaan, juu. Meidän pitää kokata oikein asiat. Mikä tää on? Kissajuliste. Hanging there. Noniin, sepä hienoa. Voinko mä avata tätä? Mikä se nappi on? Ah, se on toi. Tää on niinku meidän kämppä. Aika ruma kämppä kyllä, pakko sanoa. Mitäs siellä tulee? Top 10 dreams. Jobs. Okei. Okay. Täällä on jotain, se on kolikko. Dorjam, Doromot over right now. Okei. Okay. Pääsis mä pois täältä. You can hold... Joo joo, eli 4 meidän pystyy pitää inventorissa maksimissa. Mä pääsen ulos täältä! Mä pääsen mun omasta kämpästä ulos. Okei, okay, miksi? Kuka sä oot? Kuka olet sinä? Toi on joku sakeli zombi, joka tuijottaa mua. Okei. Okay. Ihan legit. Aa. Mun tarvii ottaa toi. Hey kid, onks mä lapsi? Okei, toi on mun pomo, joka mulle puhuu nyt. Okei. Okay. Okei. Okei. Happy, se vielä niinku sanotaan tuolla. Get it? Okei. Okay. Aina mä pääsin ulos täältä. Joo, mun tietää toi. Eli siis mun pomo sanoi sen verran mulle, että mun pitää asiakkaat iloisina. Se niinku painotti se, että ne on iloisina vielä. Ja tosiaan mun pomo ei tuppää auttaa mua missään kohtaa, vaan se kommunikoi mulle ton jutun avulla. Okei. Okay. Se on pyörä. Heltään stamina. Eli mä voin juosta. Miten mä voin juosta? Aha, se on toi nappi. Tässä on pelissä aika uudet kontrollit. Sen takia mä vähän niinku... Menee hetki ymmärtää nää kontrollit. Tässä on aika uudet kontrollit. Mikäs tää? Sitä voi näköjään ostaa jotain. Mulla on näköjään rahaa sitten. Kuka sä oot ja... Miks sä oot puoliksi seinään sisällä? Miten sä... Okei. Okay. Nää on muiden asuntoja näköjään. Selvää. Eli mennään ulos tätä kämpästä. Kontrollista. Tosta voitte katsoa, minkälaista tämän pelin kontrollit. Aika uudet kontrollit tässä pelissä mun mielestä. Näihin pitää vaan tottua. Mutta toisaalta tää on pikaruokaravintola. Ei tässä on niinku varmaan tapeta ketään tai jollaisella. Jaa, bum bum, mulla on ase. Minne sä lähet? Mitä täällä tapahtuu? Okei. Okay. Minne sä menit? Okei. Okei. Okei, eli bussi on tällä hetkellä korjattavissa, niin pitää mennä kävelleen sinne. Tunneli. Kai se on täällä päästä tunneli. Okei, mä en tiedä mikä kiire tälle mun naapurille tuli. Säkin niitä zombinaapuri. Se haluaa mennä töihin ajoissa. Mullekin sanottiin, että pitää käydä töissä ajoissa. Täällä jänishyppylä pääsee nopeasti. Moi, onks se vähän hidas? Miksi sä juokset tolla tavalla? No niin, onks se vähän hidas? Mun energia näköjään menee, jos mä juoksen. Aika outo. Eli tää on se tunne, mistä se puhuu. Täältä me päästään töihin. Noni. Ja latausruutu latausruun perään koko ajan. Noni. Kyllä mä oon pikkuhiljaa oppia näitä. Story in backpack. Mä en ymmärrä näitä kaikkia kontrolleja vielä, mutta mä opin kyllä tässä. Mihin se mun kaveri meni? Okei. Okay. Siinä. Happy Humble Burger Farm. Okei. Okay. Eli tänään meidän pitää valita grillistä. Okei. Okay. Okei. Okay. Mitä sun äänelle tapahtui? Okei. Okay. Okei, okay. Tää on ihan kotossa näköinen pizzeria. Pizzeria. Pikaruokaravintola. Okei, okay, pitäisikö mun muistaa, mitä kaikkea sä sanoit mulle, koska mä en muista. Okei. Okay. Täällä näkyy ihan itse Happy.
lehmä. Onks mä tässä mitään? Come on, buds. Giving up isn't in our nature. Oikein se puhuu. If we keep digging, we'll surely beat the farmer and Horatio Hare back to the barn. Put your hind legs into it. Eli tossa on häpin ääni. Okei. Kuas sä oot? Tai kun farmeri tai jotain. Will you survive this dark and dreary night, where shadow hath turned into a sea? Mitä sun äänellä tota... Juu. Mä... Tota ei tapahtunut just äsken. Mik... Se... Okei. Okay. Se on kirottu. Entäs sä? Älä sä oot kirottu. Tämä on kiva tääni. Tää näyttää siistiä. Tässä on tää niinku kana. Tossa on toi happy. Sit... Liikkuuks toi just äsken? Tai siis miksi toi liikkuu? Kyllähän se herranjumala liikkuu. Mikä toi ääni? Liikkuuks jos mä en kato sitä? Ei kai. Sä liikuit just äsken. Hyi hitto, mä voin olla noin lähellä. Mä peluttan, että se kävelee lisää. Se muuten liikkuu just äsken toi farmeri. Okei. Okay. Ehkä mä puhun näillä muille. Mun pitää mennä töihin muutenkin. Mä vaan viittelen aikaa nyt. Noni. Press manual button. To learn ropes before you put... Hei, sä oot siinä! Sä oot sä mun naapuri! Jee, mä en näe mitään selvää, mitä se lukee, kun se on plurrattua. Moi, onks sä vähän... Onks sä vähän outo? Noni. Eli mun pitää katsoa manuaalista, mitä mun pitää tehdä ensiksi. Mä tiedän, otapa. Mitäs on tosta tohon? Happy sample. Eli grilli on ainoastaan, mitä mun pitää tänään tietää. Täällä on daily duties. Pikan, okei. Okay. Eli mun otan päivittäisiä tehtäviä. Mitä tää nyt on? Time clock. Ehkä mä tutkin tätä paikkaa vielä vähän. Eli täällä on niinku näitä asioita, joo. Happy Deluxe. Mitä tuolla on? Ihan hirveä ääni kuuluu tosta. Okei. Okay. No okei, okay. Eli tästä on Happy Deluxe ja Poppinporki ja Fantastic Foolia. Niin sitten me pitää varmaan vaan paistaa. Okei, okay, eli mun mennään varmaan tähän time clock. Joo. Selvä. Eli tosiaan... Mitäs sitten? Tuleeko tänne asiakkaita? Vai pitäis mun tehdä jotain vielä? Aa, tässä! No niin, nyt tää on auki! Okei, se farmeri katosi jonnekin, mulla ei mitään ajoa, minne se katosi. Eli nyt tää on auki. Sori katsoa, että tässä menee vähän aikaa mulla tututella tähän, mutta... Kokonaan uusi peli, odot kontrollit. Selvä, order time. Eli nyt mä vaan autan, että tulee asiakkaita. Current order. Noni, asiakkaita! Missä on asiakkaita? Täällä on tää mun kaveri. Eli tässä ensimmäisessä työpäivässä pitää vasta vaan käyttää tätä. Ja myöhemmin pitää käyttää näitä muita juttuja täällä. Mikä sun nimi on? Tom taitaa olla tai jotain. Tom, jos en väärässä. Hei asiakas! Mitä saisi olla? Mitä saisi olla? Noni. Eli Poppin pork sandwich, no pickle. Eli ei suolakurkku. Okei, mulla on tietty aikaa tehdä, että... Sit juokset... Poppin porkkia. Siinä on Poppin porkkia. Noni. Sitten mennä tänne. Jaksa. Laita se toho. Heitä se. You need to turn the appliances on. Aa, toi on vielä päällä. Täällä oli appliances, eikö ollutkin? Joo, nyt se on päällä. Se paistuu siellä. Mitä sitten? Pohja. Totta kai siihen. Ei suola. Mistä mä tiedän, mikä näistä on mitäkin? Mikä täällä on niinku... Onks toi on suolakurkkua varmaan? Okei. Okay. Tää ei oo vielä paistunut kunnolla. Eli kaikki ovat suolakurkkua. Eli otetaan toi tosta tohon. Noi. Tää ei oo vieläkään paistunut. Otetaan toi. Toi on varmaan suolakurkkua joo tossa. Heitään siihen. Onks se paistunut vieläkään? Se näyttää aika paistuneelta. En mä tiedä, onks se kokonaan paistunut vielä. Eli viimeinen juttu se on... Tomaatti. Sitä ei tänne olla tässä vielä. Noin. Onko se poistunut vielä? Mistä mä tiedän, onko toi paistunut jo? Sehän viimeksi muuttui slayerin näköiseksi. Ei, nyt se on kärtsännyt! Okei. Okay. Eli se oli äsken paistunut. Voi, Poppin Park. Mulla on loppu aika kohta. Kaumalla aika. En tiedä. Eli mun pitää vähän aikaisemmin ottaa toi. Kai sen tosta näkee sitten. Eli tää tonne, sitten päällys tulee siihen. Sitten mä laitan sen siihen pussiin ja asiakas on tyytyväinen. Okei. Okay. Te sä höpiset. Sä takaa puhelijasta, Tom. On se nimikään joku Tom. Mulla loppuu aika kohta. Se ei ole kai vieläkään. Ihan, se ei ainakaan näytä vielä paistuneelta. Paljon mulla on aikaa. Nyt on kiire. Äkkiä. N. Y. T. Nyt. Nyt se on hyvä. Yes.
siihen. Noni, päällys. Noni, siitä. Apua, minne mä laitan tää? Missä se pussio? Oi. Aika loppu. Oi, nyt on huono tilanne. Mä en sanonut asiakasta äsken. Ah, tossa olisi ollut pussit. Okei, okay. Order time, uusi tilaus, poppin pork sandwich, no pickle. Sama juttu. Eli tää haluaa tämän saman asian. Noni, siinä on toi pussi. Otetaan tää täältä. Mitä täällä tapahtuu? Mua pelottaa. Mitä täällä tapahtuu? Okei. Okay. Noni, sit otetaan tää. Ole hyvä. Nyt se on ainakin iloinen. Okei, mua vähän pelottaa. Nää äänet on pelottavia. Okei, seuraava tilaus. 2 minuuttia aikaa. Poppin pork sandwich. Ei juustoa. Eli sama juttu kuin äsken, mutta ei juustoa. Okei, mä kusin sen pihvin tossa äsken. Mä toivon, että ei se ollut paha, jos yksi asiakas jäi tästä. Jos yksi asiakas jäi välistä, niin ei kai se nyt niin paha. Kyllä se vähän niinku on. Eli mitä se oli? No cheese, eli ei juustoa. Tässä pitää oppia oikeasti, tai pitää osata enkkuakin ihan kunnolla. Noni, se tulee siihen se pohja. Se tulee tohon se salaatti. Eli tosta. Ei juustoa, ja toi. Heitään ne kaikki siihen. Noin. Näyttääkö se hyvältä vielä? Ei se ihan vielä. Mitä sä kuiskailet mun korvaa? Aika kriipiä. Jätetään possulta toi. Noniin, sieltä tuli se. Mä en nyt jaksa välittää sitä, missä järjestyksessä nää kuuluu laittaa. Tähän ei sillä mitään väliä tässä pelissä varmaan. Noniin. Sitten tulee tää. Pussi. Oota, toi pitää laittaa tonne. Noni. Ja ole hyvä. Ja nyt se on iloinen. Jes, vitsi mä aloin oppia tässä. Noni. Mitäs sitten? Fantastic Fall Sandwich. Ei onionia. Eli okei. Okay. Fantastic Fall. Se on tossa. Se on siis kanaa tänne. Tai kanapihvin tänne. Okei. Okay. Se tulee siihen. Mitä? No onion. Eli kaikkea muuta paitsi onionia. Eli skipataan onioni tosta. Sitten tarvitaan pohja. Voi. Heitään toi tohon. Me tarvitaan pohja sieltä nyt tohon. Otetaan. Noni. Sitten juusto siitä vielä. Juusto ja tomaatti. Noni. Mä haluan oppia katsojat. Mä en tiedä, koska toi on paistunut. Ei mitään hajua. Eiköhän se on paistunut jo pikkuhiljaa. Nyt se on paistunut, okei. Okay. En mä ollut varma, onko se paistunut, mutta näköjään hyvä tootin vielä pari sekuntia siinä. Noni, siellä tulee se. Sitten mennään katsojat tänne. Miksi mä sanoin koko ajan tolla? Se tulee sinne. Ei. Onko se jumissa? Anna mulle pihvi takaisin. Noni, hyvä. Sinne. Yes. Äkkiä. Ja sitten tonne. No, nyt sekin on iloinen. Kauan tämä mun niinku työpäivä kestää, current order. Mitäs sitten? Happy Deluxe, no cheese. Eli Happy Deluxe. Oi, mikä sä oot? Mikä? I'm loving. Mun työpäivä loppu, mut... Mikä toi on, katsojat? Suojaa mua, Tom! Suojaa mua! Katosko se? Onko se siinä vielä? On se. Mikä mallinukke toi jo? Hyi että. Go home on mun seuraava missioni. Voinko mä koskee? Okei. Okay. Mä pääsin näköjään eroon siitä. Niin Tom, ois tehnyt jotain. Sulla on toi saakeli paistilla, toi sillä läpsäsy sitä naamalle. Okei, eli se räjähti. Tota noin. Kaiken on vähän kunnossa. Eli siinä on mun ensimmäinen työpäivä. Mun seuraava missio on mennä kotioon ja... Ja katsoa mitä tapahtuu sen jälkeen. Okei. Selvä. Moi, nyt mä voin kunnat sua. Okei. Toi on cooli toi tyyppi. Mikäs sä oot? Okei. Mikä toi oli? Okei. Mä en tiedä, missä farmeri lähti. Se lähti jonnekin Witchin Nevadaan täältä. Tosiaan niin joo. Eli mennään takaisin kotiot täältä. Ilomielin. Täällä on joku lisäosa tuolla. Täällä on joku tämmönen paikka. Ui. Mennään tosiaan kotiin nyt äkkiä. Eikö se ole jossain täällä? You need to clock out. Aha. Hupsiis. Mä en oo vielä ilmoittanut, että mä lähden kotiin. Yes. Noniin. Eli tosiaan siinä oli ensimmäinen työpäivä.
kusin yhden tilaukseen, koska mä en osannut vielä tämän pelin asioita kunnolla. Eli sen näkee selkeästi, kun se paistaminen vaihtuu, että se on niinku valmis. Se on niinku grillattu se ruoka nyt, tai paistettu hyvin. Okei. Täällä kun helikopterikin oli jossain kohtaa tällä paikassa. Tää näyttää niinku ihan tuhoutuna tää kaupunki. Aika siistiä. Mut siis tässä pelin alussa mun päähän laitettiin se joku tikku tai hallintatikku. Et mä oon niinku tällä hetkellä joku robotti tai jotain, en mä tiedä. Onks tää sitten täällä toi Tom myös? Vai jääkö sinne ravintolaan? En tiiä. No niin, aika creepy peli tää kyllä. Mä en tiedä mikä se joku mallinukke tai joku se oli. Mä en voi uskaltaa mennä liian lähelle sitä. Go to sleep. No mennään sitten nukkuille. Voinko mä ostaa tästä nyt jotain, koska mulla on toi... Mä tästä niinku pystyy vaihtaa. Joo, eli mulla on tosiaan rahaa nyt työpäivän jälkeen. Nyöstä pikestä. Okei. Okei, mä en ehkä syö tommosta vielä. Ehkä ensi videossa sitten. Eli tosiaan siinä oli mun ensin... Tom! Jätkähän on täällä! Missä välissä sä tänne pääsit? Mähän juoksin kotiin ihan täyttä vauhtia. Eli tää on mun oma kämppä, suli ovi, Tom on aika outo tyyppi. Missä mun sänky oli? Mä unohdin kokonaan, onks se täällä? Joo. Mennään nukkumaan. Jonne kun on haukutus äänekin tossa vielä. No niin, go to work. Eli tää on niinku tän pelin kulku, et mee töihin, mee kotiin, mee töihin, mee kotiin. Tosiaan ehkä mä väitän tähän tän ensimmäisen Happy Sample Burger Fun videon. Tosiaan paljon opittiin pelin mekaniikkoja, kontrollit on aika oudot, mutta niihin kyllä tottuu tässä pikkuhiljaa. Ja tosiaan nähti jo outo mallinukke, outo farmeri-robotti tai mikä ikinä onkaan. Ja tosiaan joo, ensi kerralla asiat menee varmaan vielä creepimmäksi. Ja toivottavasti piditte videosta. Jos te piditte sitä videosta, niin laittakaa myös tykkäystä, se on täysin ilmasta. Ja jos te tykkäystä mun kanavaa sisältö enemmänkin, niin laittakaa tätä kanavaa tilaukseen, sekin on täysin ilmasta. Joo, mehän ensi minun parissa, ja siihen asti se on Hangin Tör!